kokeilemme lussikalle ES-tölkeillä. Mä varoitan, että jos täältä tulee jotain vitu Fortnite-paskaa, niin me vaan poltetaan tää koko paska, mut mennään tänne ekaan lahjapakettiin. Meidän pitää vaan vittu polttaa tää saatana. Tehdään oma juhannuskokko näin etukäteen. Vittu Nexus, moi. Haistakaa vittu vitu Fortnite. Haista vittu Fortnite. Ala kuvaamaan, ala kuvaamaan. Palat tuskassa vitun kasa paska. Nyt me ollaan menossa sinne vitun fanimiittiin. Siellä varmaan, mä veikkaan, että siellä on 4 ihmistä. Mutta me ollaan vähän myöhässä, koska me yritettiin ottaa Nexusta pakkaa. Mutta nyt me saadaan heitettyä Nexus vittu ja päästään sinne purkit heseen. Hyvää päivää. Täällä oli kauheat Janne laulmaa. Mistä tuli? Tuleeko sen tuolla? Meillä on se. Meillä on se tyttäri lahjalla. Voi vittu. Sitten tietysti mä tehän sakke tähän reikä. Se on vittu kissa. Se on kissa. Se on vittu kissa. Joo. Vittu saa. Joo, ei. Elsuri muuta. Hyvää päivää. Mä katsoin, että tää tutulta. No niin. Toi on se TF2-tubetta ja se on ihan salee laittanut tänne jotain. Tyrmäyskikkoja. No mitä vittua? En mä nyt leipää tarvii, hei poja se. Haluuks joku leipää? Varoissa mitään. Biohazard. Sä saat tän. Mä sain sen meidän matikan opettajat tänne koulussa. Nyt on hyvin turvallinen kanssa. Ei Pauli vastaa. Voi vittu Pauli. Haluuks joku Paulin sukat? Myydään eniten tarjoavalle. Mä voin tarjota yhden leivän. Niin se on Pauli hiuksia ja hikeä. Keho. Mitä Pauli jätitte? Se on nukkumassa. Mikä siinä meni? No, ei katso. Kuka haluaa? Hetkonen, mitä mun minionille tapahtuu? Te tiedätte, mihin se sujahtaa ihan. Me ei pitäisi viedä nää Nexukselle. Oletaan vähän. Nyt tulee häntä. Jos ei lähetä, niin seuraavaksi tulee. Eikä saa kuvata, hei. Kaikki vaan seuraa. Tämä on laukkaa. Jonnella. Se ei vasta mulle kysymys. Kaikki on perkele samasta. ES. Jusun ES gang. Voi vittu. Joo. Mennäänkö tänne vähän sivuun? Haluatko joku kertaa? Venäskää saatana. Mut loppuu tilakeen. Pitäisikö käydä ostaa muovipussi? Haluatko pitää näitä? Mä käyn ostaa muovipussi. Mä voin pitää niitä, jos on hyvin. Sääti on muovipussi, no niin. Jussi! Siitä saa joku heitetty. Hyvin! Hyvä! Hyvin! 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 Hyvin!
korvit ja reijät. Yrittäisikö mä vähän teitä? Niin tarvitsee ainakaan sitä ajeta. Kuka haluaa videolle? Minä! Moi äiti, mä pääsin Jusun videolle. Ei, mun äiti ehkä rakastaa mua tän jälkeen. Mitä mä tuun ihan mun elämässä? On hortin! Kaikki tää päälle! No mitä vittua? Nyt on kyllä hienosti paketoitu 50 senttinä. Mä en Tää tulee ihan just tästä ovesta läpi. Joo, siinä kävi vähän silleen, että meidät heitettiin vittuun sieltä Hesestä, kun yli puolet ihmisistä ei ostanut sieltä mitään ja ne ei halua meitä sinne. Ja sitten vartija tuli sanomaan, että mun olisi pitänyt sanoa, että mä en ole missään yhteistyössä Hansan kanssa. Mut muuten meni tosi hyvin jne. Mut nyt me katsotaan, mitä kaikkea turhaa paskaa te toitte mulle. Täällä on tosiaan tämmönen, tässä todennäköisesti tulee flashlight, tämmönen Minion-lelu. Meillä on täällä juissia, meillä on täällä glögiä, ja voitais lähteä laskemaan tästä, että meillä olisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ES-tölkkiä. Sitten meillä on täällä tyhjä kahvikuppi, meillä on täällä lumilautaileva kissa, meillä on täällä täysrehu kissan ruokaa. Sisältää kanaa, paloja hyytelössä. Sitten meillä on täällä Mentons fruit-karkkeja. Meillä on täällä hubba-bubbaa, Rubikin kuutio. Se oli siinä. Entä ne kondoomit? Niin, sit me saat ihan vitusti kondoomeja, mutta ne on eri huoneessa. Pitääks noita HTV vai muut? Ja Minion siihen päälle.